Äijä! Moi! Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Joo. Mihin aikaan sä tulet töihin vaan? Kello kahdeksan. Joka päivä? Joo, joka päivä. Joo, mihin aikaan sinne lähdet sitten? Minä lähden kello kolme. Pääsen kolme. Okei, okay, selvä. Hyvä juttu. Mikä sun pukukaappi on? Tämä. Minun kaappi, laitan vaatteet. Laitan vaatteet, sitten minä laitan laukuun sisällä. Ja sitten kiinni vaatteita täällä. Okei, okay, millainen työvaate sulla on? Joo, musta vaate. Joo, eli... Paita. Musta paita. Okei. Okay. Käytä tämä, ei voi käytä omaa. Niin, aivan. Ja. Ensimmäinen minä kerron minun nimi, Kim Da. Minun kotimaa Kambosasta. Minä olen Nirja 13 vuotta vanha. Minulla on mies suomalainen. Minä asun Suomeen melkein 4 vuotta. Minä kuulsin tulla tänne kiharjutuun. Ravintola kaksi kertaa. Eli millaisia työtehtäviä sinulla on täällä ravintolassa? Minä apua paljon, kun hän tarvitsee, minä apua heti. Koska pilkuu lihaa ja pilkuu salatia, vihannisia. Ja joka päivä minä täytyy teen pizza 10 tai 8 joka päivä. Sitten minä apua tiski. Ja sitten minä hoitan katsoa ruokaa, kun loppuu apua jotain. Ennen minun kotimaa, minulla on oma ravintola rannalla. Minä hoitan 2 vuotta ja sitten minä tosi vastuutan, minä mii pois. Onko sulla taukoja? Kahvitauko, on, ruokatauko? On. Puoli 10. Ei, puoli 11 ja tauko 15 minuuttia sitten ja hoitaa tiskit ja paljon tavroita liikenne. Kenen kanssa sinä olet tauolla? Kokki ja apulainen, 3 syö edessä. Okei, eli sä kirjoitat ylös uusia sanoja. Mihin sä kirjoitat ylös ne? Ja kun minä kysyn, minä muistan. Ja sitten loppu työstä minä menen kotiin kirjoittaa. Huone, kuiva huone. Laita tämä jauho. Tai jotain. Laita kusto ja muna ja maito. Kaikki. Okay. Aina minä kuuntelen uusi, minä kysyn heti. Mikä on ollut harjoittelussa tosi kivaa? Tosi kivaa täällä. Minä ennen minun kotimaa ei ole työharjoittelut. Ei ole. Ensimmäinen tulee tänne. Minä tiedän koneen. Kuinka minun tiedän, minä tiedän. Hän näyttää minä. Eli sä tykkäät niistä koneista? Joo. Ja missä sä pilkot vihanneksia? Täällä. Ja lihaa. Ja vihanneksia pilkuu täällä. Liha pilkuu siellä. Eri paikka, ei sama. Mihin sä kirjoitat ne uudet sanat ylös? Kun minä menen kotiin, sitten minä muistan, missä sanat minä tiedän täällä. Minä kirjoitan taas. Minä kuuntelen, minä tiedän, mikä hän sama mieto, mitä tarkoittaa mieto, sama chili, miten kohottaa, minä kirjoitan. Okei. Okay. Nousee taikina. Pomo Jari, hän kerroo minun miehen, hän sanoi, että tykkää minä. Hän haluaa minä tulla tänne. Et sä tule töihin. Joo, vielä. Töihin. Koska hän, kun minä loppuun korsi, hän haluaa sopimus oppii
oppisopimuksella. Aivan. Oppisopimus. Se on tosi hyvä mahdollisuus. Joo. Minä osaan paljon täällä. Mitä on tänään ruokalistalla? Mitä ruokaa tänään on? Tänään lihaa, naudan, pulla. Okei. Okay. Paistan pulla. Ja voppi. Ja keto herne. Ja pizza. Ja vihanesia. Joo. Ja salatia. Mm. Tänäänhän on torstai, eli hernekeitto ja pannaripäivä. Pannukakku. Hyvä, kohta maistetaan.